Saksanien kuuma erä. Kärpä 1, Riika Huttula, Oulu Lohe. Kärpä 2, Anni Vilman, Oulu Lohe. Kärpä 3, Mille Oja, Huttula, Pirkka Muivari. Kärpä 4, Jenni Louhimo, Oulu Lundi. Kärpä 5, Iida-Maria Laine, Oulu Lohe. Kärpä 6, Heta Järvenpää, Aave Järven Kiina. Kärpä 7, Anna Sofia Pretsää, Kärpä Työväen Muivari. Kärpä 8, Emma Kajulo, Oulu Lohe. Ja tämän pilon pistoksesarjan nopein kellotettu aika tähän mennessä Sofia Sautolla 2.33.66.